Iloinen rapina. Minä olen Helga Laapotti ja sinä seuraat Ylen Fysiovisiota. Tervetuloa. Tänään minulla on vieraanani koproliittitutkija ja keskiöspesialisti Gunnar Njaberg. Kabroliitti, teräsmiehen housuissa pullattava meteoriitti. Koproliittitutkija Gunnar Njaberg, mitä huomionarvoista koproliittitutkimuksen kannalta on Ylen ohjelmatoiminnassa luvassa kesällä 2009? En tiedä tähän. En tiedä mitään. Ylen kesäohjelmistossa viikolla 23 on pakko nostaa esille julmasti huvittava ohjelmistokokonaisuus Ihme Bantu. Voisitteko koproliitti-asiantuntijana valottaa tätä ohjelmakokonaisuutta? Kyseessä on 20-osainen ohjelmakokonaisuus, josta on sensuroitu yli puolet. Eli luvassa on debattia. En tiedä mitä se tarkoittaa. Mistä sarjassa on kysymys? En tiedä. Haluaisin kertoa viimeisimmistä koproliittituulahduksista Bangladeshin satumetsissä. Pyydän teitä, arvoisa koproliittitutkija Gunnar Njaberg, pysymään aiheessa Ihme Bantu. Se on 100 000-osainen animaatiosarja ihmiskunnan alkuvaiheista, josta on leikattu suurin osa pois. Ihme Bantu. No, se tulee siis lauantai-illalla parhaaseen katseluaikaan. Alkaen lauantaina 6. päivä kesäkuuta kello 22.30. Ihme Bantu TV1. Kiitos tästä ajankohtaisesta katsauksesta koproliittitutkijan mielenmaisemaa. Haistakaa paskaa.